No niin. Mitä likka? Arvaa. Mitä helvettiä? Nimittäin tätä. No. Helvetti. Eiköhän katota. No en. Sinä turpa kiinni nyt. Juu, niinpä niin. Homo. Mitä helvettiä? No. Musta mies. Ossille! No mun puolesta sä voit pitää vapaata niin paljon kuin sä lystäät. Mutta muista, intiimissä konttorissa vähän puuhastellaan. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Enhän mä nyt tosissani. Ismalaitella pitää katkerana kuin koko lihapiivi. Se edistyy. No niin. Voi perhana sun kanssas. Mitä? Seppo hei. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Se. Ismo, lopeta! Turpa kiinni, Sönkkä. Olenhan minä, kuule. Olen. Mulla on oma bändikin. Voi saakeli tätä elämää! Pakkaa tavaras heti! Ole hyvä ja poistu. Turpa kiinni, Sönkkä. Juoppoja ja narkkareita. Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa ja vinkkaa. Sinä turpa kiinni nyt! Voi perhana sun kanssas! Takahuoneeseen.